Voi jumalauta, sä olit siinä. Mä en tiedä, mistä siellä ammuttaa, mutta mä en nähnyt sua. Fixed avikäsi. Sori. No ei mitään. Just pääsin koneelle, sit se ampui mut. Damn. Ribbe. Ribbe. Ettekö, jos tää mun tiimi jos saanut edes loadingia kertaakaan tapettua. Aika heikko. Lol. Lol. Ei voi ihan oikeesti, toi on säälittävää. Tuo on säälittävää ees. 3 tyyppiä jäljellä. Jos hän veti miiniä. Ai jaa. Kuplalla, jee. Nytkö huomasit?